No niin, tervetuloa Javiksu-videon pariin taas. Tänään on ehkä vähän tämmönen HFC-painotteinen, tai onkin video, koska Kimmo meni ja otti ihan järkyttävän ahvenen. Se oli 1220 grammanen. Kuva on tossa, aikamoinen mörkö. Ja sillä aika varmasti mennään koko kisan johtoon ja varsinkin ahvenpalkinto. Meillä HFC:ssä riittää näitä palkintoja. On meinaan suurin kala niin kuin kiloissa, sitten on suurin kala prosentteina Suomen ennätystä vasten. Sen Kimmo voittaa aika varmasti. Se oli joku 50%, olisiko ollut ennätys. Ei ihan varmaan 50. Ja sitten meillä on suurin ahven, se on aina niin kuin talvi ja kesä, eli sen Kimmo varmaan saa. Muuten on ollut niin piru hiljasta, että kaikki saa niitä 2-kiloisia haukia vaan. Se on vähän silleen huono. Mutta nyt viikon päästä meillä on mökkikauden päättäjäiset, siellä meillä on kalakisa. Toivottavasti keli on hyvä, niin saadaan kuvattuakin. Käytiin Erkin kanssa yhdellä ahven paikalla, mikä on ihan varma, mistä aina tulee. Varma taas oli. Mutta hienot alkuspiikit sun muut kuvaili, mutta se meni sitten taas, keli oli niin huono, ettei siellä saanut kuvattua mitään. Plus, että me saatiin tommonen hauki, että se ei paljon... Karvoja leijalle. Se ei paljon helpota asiaa. Tietysti kiva olisi saada joku kala videollekin. Niin, syksyreissukin on varattuna nyt mökki sitten. Järvihommia on tämä. Oliko se nyt lokakuun loppupuolella, onko mennään vielä. Katsotaan kuka kylmä tulee, saa pilkkihaalarit kaivaa päälle. Mutta se mennään ja sieltä tulee materiaalia varmasti. Se on ehkä GoProlla kuvattua, jos tää ei kelin puolesta selviä tää kamera mukaan. Minä olen tehnyt ja Harri on tehnyt kalavideoita joka reissulta ja sun muutakin kaikkea. Niitä on sitten katsottu jossain pikkujouluissa tai muuta, mutta nyt kokeillaan vähän tämmöstä internetin kautta jakoa, niin tulee ehkä... Olisin toivonut enemmänkin videoita, mutta ei tule aina otettua kameraa mukaan, tai sitten se keli on ihan hirveä, ettei tule kuvattuakaan. Mutta nyt kun sain varaston siivottua, tänne mahtuu jopa liikkumaan, niin löysin Jerkkinin ja nämä kuulkaas. Tässä on taas varmat. Tää näin sinne järvelle kuule, Batmani. Batman ei ole antanut vielä yhtään kalaa, mutta se on ihan varma kuitenkin. No, näitä on kaikenlaisia. Voisin ottaa näistä vaikka ihan kuva ja laittaa sen, en nyt viitti esitellä. Tää väri, Tommi on saanut tällä värillä ihan hulluna, mutta se ei jostain syystä nyt mun systeemeissä toimi. Se on vähän pienempi se. Jostain tosta poikki se Jerkki, millä Tommi kalastaa. Mut täytyy koukkuja vaihtaa vähän ruosteeseen päässä. Oikea asia oli se, että Kimmo sai kauhean ahvenia ja nyt meillä on taas monta 2-kilosta haukea kasattuna pakettiin. Ehkä nyt sitten syksyreissulta tulee joku. Kilpailu on kova ja siellä jaetaan sitten kaikki kausipalkinnot. Mutta ensi viikolla tulee sitten sään suosiessa hyvää kalamateriaalia ja huonoja juttuja. Mutta ei tässä sen kummempaa. Kiitos kun katsoitte. Mä rupeen käymään mun kamoja lävitte. Tuolla on Jerkki-runkoja ja sun muuta, mitä pitäisi ehkä rakennella talven aikana, niin täytyy kartoittaa mitä tarvitaan. Mut jes, nähdään.